Pete Radio 13.8. kello 19 eteenpäin, taas kerran Evoluutiomiehen kanavalla. Evoluutiomiehen YouTube-kanavalla. Mutta koska tästä on tarkoitus tehdä yli minuutin klippi, niin haluaisin tässä varoitella vähän, että mä en tiedä, riittääkö se kaista. Siellä on vähän mokkulanopeudet. Ja me yritetään kaikenlaisia hotspotteja ja muita teknologisia saavutuksia, jos vaikka saataisiin se. Sen takia olen ollut vähän empiväinen, että julkistaisin tätä, koska se on vähän silleen vielä roikkuu vähän pahoissa tilanteissa. Tervetuloa Irknetin risuaita Pete Radio -kanavalle myöskin chattailemaan tämän tapahtuman ajaksi. Ja videon löydät siis, tai kyseisen live-lähetyksen löydät siis YouTubesta Evoluutiomiehen YouTube-kanavalta. Toivotaan parasta, että kaikki onnistuisi ja leppoisaa päivän jatkoa kaikille. Mm.